Minä pistin. Vittu. Vittu. No voi nyt vee. Ronsku, hyvä aloitus ikinä, arvaa mitä. Ohjaaja tippuu saman tien lattialle ja ammuu. Joo niin, mutta tosiaankin me pelataan täällä Ronskunkaan MXvs ATV Alive. Tultiin tänne pelaileen. No vittu ohjaaja. Ohjaaja saa mun kesken jonkun paskapuheen. No ihan sama. Kuitenkin. Mä lähdetään tonne veteen keulimaan, joten tuuksä. Valitettavasti teette kuule Ronskun ääni, mutta se tekee toisen videon, niin te voitte sen katsoa, niin kuulette Ronskun äänet. Mitenköhän nää mun äänet kuuluu? Jos mä menen vähän lähemmäs, niin kuuluukohan ne paremmin. Siis mä vaikka että kuuluu aika huonosti kaukaa. Joo. Tuuko se tänne rannalle keuliin? Ai niin, tässä on first person. Aloititko sä kuvaaja? Kuvasitko sä jo? Mä ja Ronsku ei sit osata melkein sillä tavalla pelata tätä peliä, mutta Ronsku osaa ehkä jotenkin, mutta mä en osaa. No niin, mennään rannalle keuliin. Mä menen first personiin nyt. Ei vittu! Anteeksi tästä kirjoitusta. First person! Ohjaaja. Tästä tulee hyvä jakso, mulla on mun koko aika ohjaaja. Vois laittaa tämän jakson myös kaikki, ei mene aina putkeen ohjaimen kanssa. Mitä sä ajattelit laittaa? Minkä sä ajattelit laittaa videon nimeksi? Mä löysin jo ehkä. Tuu, ohjaa mun tuplasti. Ei yhtään kivaa. Hetki! Vittu! Aika outoa. Eri YouTubettaja pelaa eri YouTubettajan kanssa ensimmäistä kertaa YouTubessa. Ja kuitenkin mennään rannalle On täällä tonnikalaa. Siis mä tarkoitin tonne veteen. Tus sinne kelli. Se oli vähän liikaa. First personista on vähän outoa. Isut! Mä en osaa ajaa, kun mä oon tossa first person. Mä otan kohta first personin käyttöön. Otan sen nyt. Missä sä oot? Mä katon kartasta. Jaksolla sä katot... Mä näytän katsojille, mistä sen piilomankin löytää. No, tuu tänne rannalle.
Ja jos katsojat ei tiennyt, että tässä on täällä kaikissa mapeissa ehkä on piilomönkijöitä tai piilomopoja. On siinä yhdessä ladatuskin mapissa, mikä pitää ladata. Se saa ilmoitteeksi. Onko sä ladannut? Tuu tänne rannalle mun tykkö. No okei, mä tuun sinne. Mä menen sinne piilomönkijöille. First personissa. Mä en ikinä ollut mönkiässä first. Aha! Joo, finish. Uudestaan vaan. Säädetään vähän aikaa isommaksi. Mulla oli se ykkösessä. Mä nyt lokaltiin jo halunnut vaihtaa. Mistä tästä saatais vaihdettua aja? Ei tässä oo, ei mä pysty vaihtamaan enää sitä. Ei hitto, mä otin vahingossa joku racingi. En mä halua siihen. No mä skippaan siihen asti, kun mä tein vahingossa quit activity. Inva! Oota. Jumalauta! Mä invaan sut tänne. Mä laitan tästä, joo. Miksi mä teit tommosia löytöjä? Mitä sinä löysit? Tuo pieni pronssisen patsaksi, se oli joku kuuluisa, niin satasella, niin se on 12-15 tunnen arvo. Okei. Ja ohjaan sammuu koko videon aikana. Tai sitten kun mulla sammuu koko aika, koko pops aika aina ohjaa. Onko sun nälkä? Siellä on varmaan sitä kiusausta vielä. Niin on. Okay. Katsojat ei vaan tiedä mitä mä sanon täällä vaan ok koko aika. Okay. Joo. Mikä sun YouTube-kanavan nimi taas on? Mikä sun YouTube-kanavan nimi taas on? Hyvä. Miksi sä käytät tässä? Okay. Eikä niin. Jos joku katsojista ottaa mut ehkä Xboxilla kaveriksi, niin mä en tiedä pitäisikö se hyväksyä. Mitä veikkaat? Ehkä ei. Olet kertako. Voidaan tehdä Minecraft Let's Playkin joskus. Jos. Vai tehdäänkö tänään? Ehkä jossain vaiheessa. Väsyttääkö enää? Sitten mä katsoin, että sä olit se piilomopo. Mut se piilomopo on tossa. Mennään vetää hyppyristä first personilla. Hyppyristä first personilla. Hän lähti johonkin. Tuliko se? Issa. Oh, what a save. No, what a save. Mit? Eiks tekit to? Katsotaan sitä. Ohjaa perkele. Saiko sä sen jutun jo laitettua?
vai tuliko se jo? Niin vitun ohjaa. Mä en tiedä, pelaa enää first person, mutta mä laitan sen kohta. Saiko sä laitettu se? Hei. Onks sä siellä? Joo. Okei. Oletko jo siellä? Kiva kun mä äsken kaaduin. Leisin niinku tuollaisen auton alle. Sillä niinku hirveetä. Kai sä tiedät niinku normi lagiin, et sä niinku pyörit maassa, jos oot kuollut. Ei sillä. Noniin, nyt first personilla tästä hyppyrystä. Vakkari! Mä kaipaan niin. Taas uudelleen. Kuolin. Näin teet kuolema. Tai nyt tosta kuolema ehkä, mutta... Okei, lopetellaan mä kohta jo. Ja mä tarvitaan kohta lopettaa. Vedetään vielä muutama tunti. Niin. Niin. Pelaan minä. Tuu tänne isolle, tänne lavahyppyrille. Vittu. Tää on paska. No en mäkään. Tehdäänkö sillä lailla, mä katon sun videoja ja sä katot mun. Sitten mulla lataa. Vedetään yhtä aikaa. No. Paina Aata, niin sä spamnaat tänne, spamnaa. Jos sä laitat sen jutun tänne. Mä aloin tuota keltaisen jutun tehdä, jos mä painan Aata, niin mä pääsen tänne. Siinä on tämän pelin nimi MXVS AT. Okei, laita first person päälle, tuu tähän mun ihan viereen. Ai vittu, me vedetään. Tehdään se maailman palastus. Ei vittu, mä kuolen. Nyt keulumaan. Jump. Väkkäri. Ei. Okei, lopetetaan. Se oli tässä tää osa. Me tehdään ehkä joskus lisää. Moro.